Sä lähdit viime kaudeksi Saksaan pelaamaan ulkomaille ensimmäistä kertaa ammattilaisena. Minkälainen kokemus tämä oli ja mikä sai sut lähtemään Saksaan? Kokemuksena oli erittäin hyvä. Että ensimmäistä kertaa itse asiassa muutin pois kotoa ja se oli aika uutta. Mutta tykkäsin tosi paljon ja koen, että oli erittäin hyvä kokemus. Ja mitenkäs näin yhden vuoden kokemuksella Saksan liigassa treenaaminen, pelaaminen, kuinka paljon se oli erilaista kuin kotimaisessa naisten liigassa pelaamassa Suomessa? No yksi suurin ero oli varmaan tämä joukkueiden niinku tasoero. Siellä oli kaikki joukkueet tosi tasaisia, että kun Suomessa on sitten se, että on muutama hyvä jengi. Että se oli varmaan se isoin ero, minkä mä ainakin huomasin ja tykkäsin sitten tosi paljon, että jokainen peli oli tosi kova. Tämän vuoden jälkeen jäikö sellainen tunne, että ulkomailla halutaan uudestaan? Kyllä, totta kai. Sinne pyritään taas ensi kaudella. Itse asiassa taitaa olla neljäs kesä naisten maajoukkueen kanssa. Vastuuta on näyttänyt ainakin minuutteja ja muiden valossa tulevan enemmän. Onko tämä semmoinen, mistä sä tykkäät ja onko sun rooli niinku muuttunut maajoukkueessa viimeisen parin vuoden aikana? Tykkään kyllä, että olen saanut vastuuta. Ja viime vuonna pelasin kyllä kakkosta pointtia, en niinkään ollenkaan. Ja nyt on sitten siirtynyt tuohon pointin rooliin. Että ja mitäs EM-karsinat alkaa tosiaan ensi viikolla? Mitäs joukko on valmistautunut noihin tuleviin koviin kuuteen peliin? Hyvin ollaan omassa mielestä ainakin valmistauduttu. Että ollaan treenattu kovaa ja sitten on tietysti ollut niitä lepopäiviä. Ja nyt esimerkiksi tämä Slovenian turnaus kuvastaa hyvin sitä rytmiä, mihin me tullaan. Että pelattiin eilen, sitten on välipäivä, sitten pelataan uudestaan. Että meillä tulee ne Ukraina-pelit tulee siinä samalla tavalla sitten ensi viikolla heti. Niin eilen päästiin pelaamaan loppujen lopuksi. Kyllä joo, päästiin loppujen lopuksi. Se oli aika mielenkiintoinen kokemus. Ja tosiaan EM-karsinat vastassa on Ukraina kaksi kertaa kotona, sitten on Montenegro ja Saksaa. Minkälaiset vastustajat nämä tulevat kolme maata on? No itse en hirveästi tunne ainakaan Montenegroa, mutta kuulin, että se on erittäin kova joukkue. Ja Saksan kanssa pelattiin viime vuonna kaksi tosi tiukkaa matsia, tarvittiin voittaa molemmat. Ja Ukrainankin kanssa muistaakseni pelattiin, viimeksi kun on itse pelannut niitä vastaan, niin pelattiin tiukkoja pelejä. Että kyllä me ainakin haastamaan lähdetään ja totta kai tavoitteena on päästä ennen EM-kisoihin. Ja mitäs itse vietät nämä päivät täällä näin? Tietysti treenejä on kerran pari päivässä ja sitten mitä mä itse teen pelaa, että nukkuu aika paljon ja syö ja ei paljon muuta tee, mutta mitä sä itse vietät aikaa sen vapaa-ajan täällä? No nukun, syön, just näitä. Sitten mulla on toi Sofia Pelanderi on mun huonetoveri, niin siinä ei kuule hirveästi tylsiä hetkiä hänen kanssa tuu. Välillä pelaillaan korttia sitten muiden jengin kavereiden kanssa. Ja mitäs muuta sun omaan kesään tänä vuonna tulee mahtumaan näiden maajoukkueleireen ja treenaamisen lisäksi? Itse asiassa ei hirveästi mitään ainakaan koripallollista muuta kuin sitten varmaan jos olisi pitää taas käydä treenaamaan. Mutta lomailua ja kavereiden kanssa ja perheen kanssa niin aikaa vietetään. Rentoa kesää toivottavasti.